Muslimi on yleensä erittäin avoin keskustelussa, henkilöisissä asioissa varsinkin. Sillä keskustelu islamista, Jumalasta, profeetoista, kirjoituksesta, se on hänelle elämäntapa, sillä hän on oppinut pienistä pidämään näitä kirjoituksia pyhinä ja nämä asiat on myös tärkeitä. Ja siksi keskustelussa muslimin kanssa on oltava hänen kanssa erittäin ystävällinen, kunnioittaa hänen mielipidensä ja siksi muslimille täytyy antaa aika myös itselle puhua ja voi mielellä myös kuunnella hänen ajatuksia, sillä mehän itse tahdomme kertoa hänelle ja jos me emme kuule hänet, niin hän ei myös kuule meitä. Muslimin on erittäin hyvä keskustelussa myös käyttää vertauskuvia. Jeesuskin myös käytti. Ja erittäin mielellään myös muslimien kanssa keskustellaan, että mitä Jumala voi, sillä muslimille rukousvastauksia ei ole. Ja siksi on erittäin tärkeää kertoa myös, että olet rukoillut Jumalaa, elävä Jumala, ja hän on vastannut sinulle rukoukseen. Siksi on erittäin tärkeää myös mainita, että me olemme armon kautta pelastetut, ei hyvien tekojen kautta. Sillä muslimi rukoilee 5 kertaa päivässä, paasto, antaa almoja, siinä toivossa, että hän pääsee paratiisiin.